rakkauden, on ystävä tuo rakkauden, on lämpöinen sydän hellyyden, on kultainen ystävä. Love me, I love you, friend of love, oh, talk is me, you love me. Rakkauden ystävä on ystävä, mielittu aina. Love me you, kiss me you, I love all to kiss me you me do. Rakkauden ystävä on rakkauden sydämen aina. Rakkautta, hellyyttä, tsemppejä, Ukraina ja muut maat tän arkeen. Rauha ja rakkautta, kotiuks mutta isänmaa. Aseet seisi ja väkivalta ja muut. Rakkaus tärkeä, hyvä rakkauden syksy ja rakkauden voima. Ottaa pienin alle, antaa jokaiselle kiitos makeiset. Omenien kerran. Laamiin.